Kauden 4. kisa ajettiin Seinäjoella. Mäntän ja Jyskälän läheisyys piti kisasta poissa useimmat N-ryhmän kuskit, mutta paikalla oli kuitenkin Jarmo Kytölehto, joka ajoi täällä myös Jyskälän testinsä. Kakkosena starttasi SM-pisteessä toisena oleva Hannu Ruohorinne. Kolmosena kaasutteli Mika Korhonen Opel Mantallaan. Seuraavana kuvaan hiipii toisen vetoakselinsa katkaissut Pekka Kanerva, jonka sijoitus tulee olemaan toisen kierroksen varassa. Jukka Mäenpää kilkuttelee N-ryhmän kadetillaan kohtuullisesti. Neliveto Escort tuo paikalle Jari Lamminsivun. Seppo Aavikko puolestaan kuljettaa kuvaan Opel Corsa GSI:n. Kajakki-kaksikoitakaan ei ole täysin unohdettu. Jäljellä on kuitenkin vain kuoret, nelivetotekniikka on Subarusta. Mauno Jokisen todella tehokas MG Metro saa kyytiä myös näissä Seinäjoen maisemissa. Hannu Korhonen ajoi vuorostaan 1600-sella Toyota Corollalla. Jälki-ilmoittautuneena tuli kisaan mukaan kauden aikana hyvin menestynyt Jouko Puhakka. Pasi Olkkonen kokeilee Datsuninsa kestävyyttä, mutta koivu on kovempi ja kisa Pasin osalta on käyty. Ja numerolla 13 sitten liikkeellä Kari Nisula Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijoista, lada 1600 ja luokka 5. Ja nyt sitten kärjen tilalle vaihtuu. Jouko Puhakka ajaa kärkiajan 1.45.70. Oman tyylinäytteensä Escortillaan antaa Timo Rajala, jonka ajosuoritusta ei yksi töyssy sotke. Rallisprintissä on mukana monta isää ja poikaa, niin kuin tässä MG Metrolla ajava Marko Jokinen, jonka isän Mauno Jokisen ajosuorituksen samalla autolla näimme hetkeä aikaisemmin. Nelivetoisten ystäviemme jälkeen siirrymme toiseen erään, jossa kokonaiskilpailun 10. nopein on Jorma Aaltonen. Ja kisan 6. nopein oli Jarmo Hirvelä vanhakoppaisella selikallaan. Vaikka kyseessä oli suljettu alue, ei möllinkolmiolla varustettu kevytmoottoripyörä ollut mikään mukava yllätys kisan järjestäjille.
Onneksi uhkaavasta tilanteesta selvittiin pelkällä säikähdyksellä. Mustalla Lansialla ajava Veli-Pekka Katajamäki oli kisan 12. Tapio Martikkalan ajokkina oli perinteinen Opel Ascona. Jari Jaskari piirtää jäljet eskortillaan seuraavaksi tulevalle Harri Rovanperälle, joka saapuu samanlaisella autolla. Kun toisessa erässä ajetaan käännetyssä järjestyksessä, on seuraavana numero 26 Jari Kankaanmäki. Pölyyn katoaa myös eskortillaan Raimo Järvinen. Raimo Lähdesmäen Audi ei kestä kisan koitoksia ja ajo on myös sen näköistä. Ensimmäinen kierros sortui hyvinkääläiseltä Hemmo Saloselta vaihdesotkuihin, mutta toisessa erässä mies hankki itsellensä kokonaiskilpailun 4. tilan. Tien täydeltä tulee punaisella eskortillaan Mika Kärkkäinen. Valkoisella eskortilla on kisan 33. Timo Rajala. Jyväskylään renkaita testannut Jouko Puhakka oli aivan omaa luokkaansa ja hän veikin voiton niminsä ylivoimaisesti. Kauden kokonaispisteessä Puhakka oli tämän kisan jälkeen 3. Hannu Korhonen Toyotallaan oli kisan 20. Katsojien ihailevien katseiden alla ajaa Mauno Jokinen 5. Seppo Aavikko Opelilla on 8. ja voittaa Pikku Aan. Jari Lamminsivu on puolestaan 18. Jukka Mäenpää vei Pikku Ännän voiton ja oli kokonaiskisassa 13. Vetoakselin katkeamisesta sisuntunut Pekka Kanerva näyttää ajotaitonsa toisessa erässä ja ajaa kokonaiskisan 3. Mika Korhonen takavetoisella mantallaan oli kisan 9. Essen pisteessä toisena oleva Hannu Ruohorinne ei onnistunut Seinäjoella, vaan oli kisan 15. Kisan 2. ajoi petäjäveteläinen maanviljelijä Jarmo Kytölehto.